Tervetuloa Vesilahden liikenneralliin 15. helmikuuta. Lähtöpaikkaa juurikin tässä meidän edessämme Vesilahden torilla. Vieressäni seisoo ratamestari Jarmo Salo, toisena ratamestarina Antti Nuora. Itse toimin kilpailun johtajana. EK-kilometrejä on noin 46 kilometriä, osittain ennen ajamatonta pätkää ja pieni valtion pätkä on välissä, muuten on yksityistietä. Reitti kulkee Vesilahden alueella, käydään Vammalan rajalla ja Akaan rajalla ja pyöritään joka puolella tässä Vesilahden alueella. No niin, nyt ollaan kilpailun pääsponsorin Vesilahden liikenteen hallin pihassa ja vieressä seisoo itse pääjohtaja Jere Sareen. Hän voi esitellä vähän Vesilahden liikenteen. Meidän kuvaan kuuluu tilausajo, kouluajot, ympäri Suomen on tilausajoja sekä ulkomaille. Semmoinen toistakymmentä autoa on ja noin kymmenkunta niistä on takseja, pyörii pitkin Pirkanmaata. No niin, ollaan reitillä täällä legendaarisessa muuntajamutkassa Kehdontiellä ja tässä on meidän seuran ykköstykki Saarisen Jussi vieressä vähän kertomassa reitistä. Reittihän on erittäin vauhdikas sekä vaihteleva, tarjoaa hienoa, nopeata valtiontietä, on ennakkoon ennemmin ajettuja pätkiä ja sitten löytyy sekä pienempää uutta reittiä, mitä ei ole aiemmin ollut tiedettävästi kilpailukäytössä, että varmasti tarjoaa jokaiselle kuljettajalle jotakin. Ja kisapaketit on myynnissä tässä paikallisella K-Marketilla, on myös yhteistyökumppani vahvasti meidän kilpailussa. Rautasoini on mukana yhteistyökumppanina Vesilahden liikennerallissa. Rautasoini kierrättää romumetallia Tampereella. Ostamme yrityksiltä ja yksityisiltä romumetallit ja romuautot. Tässä vähän esittelyä kilpailukeskuksesta. Eli kilpailukeskuksena toimii Vesilahden kirjasto. Tähän tulee toimisto, tila tähän. Kuljettajien pukeutumistilat tulee tonne vasemmalle. Ja varikkoalueet näkyy takanamme tuolla pellolla. Erittäin hyvässä kunnossa tällä hetkellä. Ne on jyrätty kaikki lume kiinni, että se näyttää, että se on niin kuin jääpeitteinen, ettei nämä suojakaan vielä vaikuta siihen. Sitten tässä on vielä pieni kilpailijanjohtajan pakkomielle. Tuli tehtyä lasten tapahtumaan täällä kilpailukeskuksen Rautialantien toisella puolella, että saatiin koko perheen tapahtuma aikaiseksi. Kilpailujohtaja halusi väkisin vääntää tähän vielä lasten tapahtuma. Morjesta, mun nimi on Haapaniemen Timo, toimin Vesilahden kunnan kehitysjohtajana ja kunnan ja omasta puolesta myös tervetuloa tänne ralleihin parin viikon päästä. Vesilahden kunta on reilu 4500 asukkaan kunta Tampereen kaupunkiseudulla. Me ollaan tässä noin 20 minuutin päässä Tampereen ydinkeskustasta, tämmönen kylä. Itse asiassa kutsutaan vähän niin kuin kylämetropolissa. Ollaan tällä hetkellä torilla, aurinko vähän pilkistää tuolta, ei ole ehkä ihan niin talvinen keli kuin on plussakeli, mutta toivotaan, että muutaman viikon päähän saadaan vähän talvisemmat olosuhteet, että saadaan kaikki tapahtumat järjestettyä, saadaan ralli menemään hyvin läpi, ei tule kelirikkoja ja muuta ja sekä oheistapahtumat sitten lapsille ja lapsiperheille. Meidän järjestävästä seurasta sen verran, että VRC eli Vesilahti Racing Company on perustettu 2021 vuonna pienen painostuksen jälkeen, koska tällä lähialueella ei kukaan seura tahdo tehdä rallia, niin perustin Jarmo Salon kanssa uuden seuran alueelle ja ollaan saatu hyvä pössis täällä päälle, talkooväkeä erittäin mukavasti ja tulevia tapahtumia on Hytittömät traktorit on 25.7. heti Hyösentterin jälkeen ja siinä osapuolleen tärkeimmät.